No niin, tervepä terve teille. Tervepä teille. Mitä saisi olla? Kuohuviiniä, tuommoista viiniä, Punaviiniä. teetä. Täällä on kylmä keli. Siellä on varmaan kuin 5 ulkona tuulee. Pohjoistuuli. Siksipä teekuppi on hyvä asia. Ja hirveästi meillä on vaatetta myös päällä. Niin on. Ja mustat kädet, koska olemme maalanneet tuolla alakerrassa teatteria, tehneet remonttia. Myöskin apukoneen akun vaihon ja kaapelit siihen tänään. Ja tämmöistä kaikkea pikkuaskarta tässä. Olemme siis lähdössä täältä ihan lähiaikoina. Noin viikko ehkä vielä tässä, koska meidän pitää vielä pysyä tässä sen takia, että meillä on 2 asiaa. Me haluttaisiin bunkrata täällä. Ja sitten me haluttaisiin, tai ei me haluta, vaan meistä halutaan Tehdä vähän juttuja. Siis media on tulossa huomenna. Joo, huomenna tulee radiotoimittaja NDR, eli vähän niin kuin Pohjois-Saksan yleisradio. Ja sitten eilen soitti vielä televisiotoimittaja, joka myöskin haluaisi tulla tekemään. Ja katsotaan vielä, että mä oon sanonut, että me oltaisiin täällä vielä ensi viikolla, niin ainakin tässä lähistöllä. Joo. Ehkä juuri tällä kohdalla, missä me nyt ollaan, mutta vähän lähdetään tonne merta kohti, mutta kuitenkin niin, että se on sitten ajomatkan päässä, että jos telkkariväki haluaa tulla tekemään sitä juttua. Joo. Ja tästä on 2 tuntia merelle, tästä Lübeckin vanhasta kaupungista. Ja miksikö meistä tehdään juttuja? No tietenkin näin isoa tämmöistä veneilyä vähän harvemmin näkee. Suomalaiset ovat kiinnostavia, mutta tämä aluksen historia, josta eilen itse asiassa soittelin Suomen laivahistorialliseen yhdistykseen, joka on aivan loistava yhdistys. Siellä on paljon tietoa vanhoista aluksista, jos jollakulla on kiinnostusta, tai jos jollakulla on tietoa jonkun entisen työaluksen laivan, pienemmän laivan tai työveneen liikkeestä, niin sinne voi kyllä toimittaa myös tietoa tämmöistä, myös sisävesiltä. Ja sieltä valmistui myös, tai siinä juteltiin asiasta ja tämän aluksen tätä tämmöistä tarkkailuhistoriaa, ja sieltä koitamme löytää, sieltä tosiaan Suomen arkistoista löytyy se jostakin tämmöinen, kun Suomen rannikkovartiosto on jahdannutkin tämmöistä. Emme tiedä, onko se tämä alus, mutta juurikin tällaista silloin aikanaan kylmän sodan aikaan. Eilen käytiin Hampurissa, saatiin kyyti sinne ja haettiin yksi jäsen miehistöön. Ja tässä me ajamme A1 autobaanalla. Ollaan juuri käyty Hampurissa ja ollaan matkalla takaisin Lübeckiin. Ja niin, kaikille suomalaisille, meillä on täällä kuskina siis, täällä ajaa Pekka autoa ja täällä takaa löytyy Kati, joka on tulossa meille miehistöön ja kohtapa päästään lähtemään. Niin sä Pekka sanoit, että tää on, sä puhuit tästä rahtiliikenteestä tällä tiellä. Joo, kyllä. Tämä on suuri valtaväylä meidän Suomeen tulevan rekkaliikenteen, sanotaan sumaa, Lübeck-Ravemuden satamaan. Noniin, niin justeensa. Ja nämä taukopaikat tuossa vieressä. Kyllä vaan, rahtiliikennettä on. Ja täällä sitä vaan mennään kohti Lübeckiä ja kohti laivaa. Ja se, että meillä on tätä miehistöä täällä, niin tarkoittaa tietysti sitä, että me valmistaudutaan irrottamaan köydet. Ja Kati tulee meille tällaiseksi laivakokiksi, messitytöksi, kansitytöksi ja tuuraa sitten tarvittaessa myös laivakissaa. Niin. Miltä tuntuu tulla mukaan reissuun? Siis kyllähän mä noihin eläinrooleihin eniten sit samaistun, että kyllä laivakissan hommat on mun. Jau. Selvä. Mut mahtavaa. Tää on elämäni seikkailu. Ihanaa. Ja se todellakin tämä videolla esiintyvä herrasmies tuntee merenkulun todella hyvin. On ollut tämmöisessä suomalaisessa, voiko nimen sanoa tässä? Varmaan voi. Finlinesilla duunissa pitkät ajat ja
asuvat vaimonsa kanssa Lübeckissä ja heille kiitos kaikesta hyvästä palvelusta täällä. Koska meillähän ei ole autoa täällä, niin he ovat vähän jeesalleet meitä tuossa noin. Kiitoksia myös Karjalan piirakoista, korvapuusteista ja itse leivotuista leivistä. Kyllä. Ja Nythän on myös siellä Suomessakin rupeaa olemaan veneiden vesille lasku pikkuhiljaa käsillä. Ja täältä YouTubesta löytyy aivan loistava tämmönen pienkonekorjaaja, joka nimenomaan korjaa tämmöisiä pienempien aluksien perämoottoreita. Ja veneitä Joo. Myös. Marko Immonen asuu Tampereella. Aivan loistavaa tietoa, että kannattaa ehkä siellä käydä katsomassa, että miten siellä voisi sitten niitä pienempiäkin aluksiansa huoltaa. Joo, siellä on paljon venehuoltoa ja saattaa olla, että tehdään yhdessä joku video jossain vaiheessa sitten, kun olemme Suomessa. Että tämmöistä. Kyllä. Mutta jännät on nämä tämmöiset niin kuin lähdön fiilikset. Tässä rupeaa olemaan ja nyt tehdään vielä lähtöön liittyviä asioita paljon. Meillä on hirveän paljon kaikkia pikkujuttuja tekemättä, mitkä liittyy merenkulkuun. Ja niitä tehdään ja mennäänkö tuonne vuoden takaisin tai vajaan vuoden takaisin? Kyllä. Asioihin? Tänäänhän on nyt siis torstai 22.4.2021 ja sitten hypätään sinne elokuulle 2020, jolloin lähdettiin kanavia pitkin seilaamaan kohti Berliiniä. Alussa saatiin silloin madallettua hyvin ja meillä ei ollut ihan tarkkaa tietoa siitä, mitä nämä sillankorkeudet ovat. Mutta lähdettiin kuitenkin, kun päästiin alle sen 4,5 metrin korkeudessa 2 senttiä alle sen. Ja siitähän sitten sukeutui semmoinen seikkailu. Voisin kertoa fakta-asioita kanavista. Saksan vesikanavat tai vesitiet, Wasserstrasse und Binnenwasser, ovat ilmaisia, aivan kuten vaikka autollakin moottoritiet ajaa. Ja sieltä löytyy huviveneilijälle. Siellä on käynyt suomalaisia ennenkin ajelemassa näitä kanavia. Ja ammattialuksella on aina etuajo-oikeus. Siellä kulkee paljon rahtia, yli 100 metriä pitkiä jokiproomuja, ajelee muun muassa hiiltä ja puutavaraa ja kaikenlaista tämmöistä. Siellä on ammattiliikennettä paljon. Niitä kun väistelee, niin kyllä siellä pärjää. Ja sanotaan, että suomalaisilla veneilytaidoilla, mitä Suomessa yleensä on, niin ne on aika hyvät, kun vertaa tänne. Täällä nähtiin aika paljon kaikenlaista, vaikka näillä on täällä pakollinen ajokortti, jopa soutuveneessäkin joissakin osavaltioissa, niin silti näiden veneilytaidot ovat vähän kummallisia toisinaan. Kyllä. Ja ja jos menette siellä, joku haluaa mennä jossain vaiheessa kanavia pitkin, niin saksaksi Sportboot tarkoittaa niin kuin kaikkia huviveneitä. Myös tämäkin on urheiluvene. Joo, Sportboot löytyy liikestelle eli B-paikka für Sportboot, niin niissä voi pysähtyä, niissä voi yöpyä, olla 2-3 yötä, ei maksa mitään. Polttoaineen saanti on hankalampaa, bensa-asemia ei ole täällä, että kannattaa varata polttoainetta mukaan paljon, koska esimerkiksi Berliiniin on noin 400 kilometriä matkaa. Ja siinä siellä on nopeusrajoitukset 6-15 kilometriä tunnissa, yleensä 12-10 kilometriä tunnissa, eli siellä ei voi ajaa kovin nopeasti. Ja sulut vie hirmu paljon aikaa, koska joutuu päästämään sitä ammattiliikennettä edelle siinä, niin voi olla, että joutuu odottamaan 2 tuntia siinä. Ja käytännössä pimeän aikaan yleensä ei ajeta, koska yöt ovat niin pimeitä täällä. Suomessa on aina valosaa yöllä. Voi ajaa, mutta yleensä ne ovat, ja eikä pystykään ajamaan, koska sulut on kiinni. Kyllä, ne on jotain aina kello ilta 21-aamu 07, muistaakseni. Ja kun me täältä lähdettiin ajamaan, niin meillähän oli sitten tämä Leo kyydissä, joka hoiti sitten yleensä tämän puhelinliikenteen sulkuihin, koska niihin on hyvä olla yhteydessä, ainakin tämän kokoisen aluksen, mutta lienee varmaan ihan hyvä olla muutenkin yhteydessä. Ja saatiin sellainen, ellei väärin muista, niin me saatiin erityislupa olla yötä ennen sitä ensimmäistä sulkua. Joo, siis kannattaa kysyä. Asiat on aina neuvoteltavissa siltä, että kysyy, että jos ei ole nyt tämä paikka juuri sellainen urheiluveneelle tarkoitettu paikka, niin soittaa sulkuun vaikka, että voiko sen ennen sulkua olla yötä, kun siinä on semmoisia tolppia kiinni, ja niihin vaan sitten sieltä saa luvan. Nämä on hyvin mielissään, kun kommunikoi.
Ja nimenomaan sulkuihin tulossa pitää kommunikoida. VHF on pakollinen, ja nyt sitten siinä on semmoinen juttu, että VHF ei saa lähettää täydellä teholla, ainoastaan 1 watin teholla. Normaalilla VHF:llä pärjää, vaikka näillä on täällä ihan oma erikoisempi VHF-versio näihin kanaviin, mutta normi merivehvillä kelpaa ihan ok. Ja sitten pitää tietenkin olla, sanotaan nyt asiaa vielä tähän sen verran, veneestä pitää olla veneen tietenkin rekisteriote, suomalainen, tai minkä maalainen nyt onkaan sitten, ja sitten tämä vaatimuksenmukaisuustodistus, eli katsastustodistus tavallaan käy siihen asiaan. Suomessa ei ole varsinaista viranomaista, joka näitä katsastuksia tekee, mutta navigaatioseurat ja pursiseurat, sieltä kannattaa kysellä. Kyllä. Ja se kannattaa se ehdottomasti mukaan se, ja ei kannata sanoa missään tapauksessa, että Suomessa ei ole virallista katsastusta niin kuin autokatsastus, vaan nämä seurat hoitavat nämä katsastukset niin kuin, no se nyt on semmoinen, mutta sehän oli virallinen, mutta ne ovat kelvanneet aina, koska ne ei täällä ymmärrä sitä, että Suomesta puuttuu tämmöinen viranomainen. Ja mitä sitten toi tietenkin Sevni on, sitä saatetaan kysyä, ja täällä on eri kanavissa, jopa eri osavaltioissa on hieman poikkeavia sääntöjä. Eli periaatteessa jos on suorittanut Sevnin, eli on tämä, niin ensiksi lähdetään tästä huviveneen kuljettajan kirjasta, se täytyy olla kansainvälinen huviveneen kuljettajan kirja, jonka saa navigaatioseuralta, kun on aikansa opiskellut siellä. Ja sen jälkeen siinä pitää olla Sevni, joka tarkoittaa sisävesiä. Se on Euroopan sisävesiliikenteen säännöstö. Kyllä, joo. Nimenomaan se. Ja täällähän on vielä erikseen purjeveneen ajokortti ja sitten täällä on myös erikseen moottoriveneen ajokortti. Eli ne kirjaimet pitää olla oikein siinä, millä aluksella ajaa. Muutoin saattaa tulla ongelmia. Joo. Ja vakuutus ei ole pakollinen Saksassa, siis veneen vakuutus, niin kuin ei Suomessakaan, mutta kannattaa ottaa. Vakuutusyhtiöt eivät myönnä venevakuutus yleensä, siis niin kuin ne eivät myönnä kanaville erikseen, ellei pyydä. Yleensä venevakuutus laajempi Suomessa on Itämeren kokoinen, mutta esimerkiksi Pohjolasta muistaakseni sai myös kanaville, Keski-Euroopan kanaville kelpaavan vakuutuksen. Se on ihan hyvä olla, ja sen saatiin määräajaksi tietenkin. Mutta tuossa noin pääpiirteet tai noin paperiasiat on tuosta veneilystä, ja ja sitten siis käytännössä ne on ihan samalla tavalla, dieselillä ajetaan ja tankkaussemia on jossain, sanoinkin äsken siitä. Ja sitten ehdottomasti näissä kanavissa se kannattaa lukea tämä Euroopan, oliko se sininen kirja vai mikä oli tämmöinen joku, mutta sehän pitää olla veneessä mukana tämä Sevni ja noudattaa niitä määräyksiä. Mutta kyllä maalaisjärjellä pärjää ihan ok, kyllä. Eikä siinä suomalaisessa Sevni-pumaskassa ole edes kaikkea, mitä täällä tapahtuu. Mutta ihan pärjää maalaisjärjellä hyvin ja näin. Ja kun sä ajat sinne sulkuun, kun ajetaan, niin pitää olla fenderit, nimenomaan tällaiset kelluvat versiot. Joo, auton renkaat eivät käy. Ja sitten kone pitää sammuttaa sen sulutuksen ajaksi. Meillä oli aina erikoislupa, koska meillä on vanha kone. Ei kaikesta tarvii. Nyt on sulla väärä tieto. Kunhan potkuri ei pyöri. Ei kun just näin. Joo, totta. Joo, kyllä. Kunhan potkuri ei pyöri, se riittää siihen. Ja tosiaan noista leputtajista, fendereistä, niin ne pitää olla kelluvia. Ja meille rähjättiin siitä, että meillä on autonrenkaat, koska tässä isossa kokoluokassa ne on aika toimivia ne autonrenkaat. Niin meille rähjättiin siitä tulla 2 ensimmäisessä luvussa, jonka jälkeen me tehtiin se ratkaisu. Sanoin miehistölle, keksikää jotain tähän, ja niinhän siellä joku sitten täytti uretaanille renkaat, niin ne oli kelluvia. Koska se auton rengas jää vedenpinnan alle kellumaan siihen näin, ja kun se menee isomman aluksen potkuriin, niin siinä on niin paljon terästä, että se saattaa juuttua sinne, ja sitten kaikki on kuseessa sen jälkeen. Ja mitä muuta? Sulutuksista sulla oli jotain menossa? Niin, oikeastaan vaan lähdin kertomaan siitä, miten tämä meidän... Joo. No, sulutuksessa siis, kun siellä odotellaan ensin, ja siellä on näissä, on tietty paikka, on ammattiveneille ja sitten on sportbooteille. Sitten sä odotat siinä, ja siellä on kova ääniset, tai sitten sulla tulee se tieto VHF:stä, että nyt voi se sininen sportboat ajaa sisään, ja näin. Ja sitten siellä myös veneilijät auttaa hirveästi tässä kohtaa muuten toisiaan. Että ne heti tajus siellä jotkut, että me ollaan niin kaukana siitä kovaa äänestä, me ei kuulla sitä.
Ja kukaan ei kommunikoinut meille VHF:llä mitään, niin juoksi sieltä sanomaan, että hei, te voitte nyt ajaa joku toinen veneilijä. Ja sitten jos on ongelmia, niin kun sunhan täytyy tietenkin siis siihen ajaa sitten sinne sulkuun ja sitten kiinnitytään sinne ja sitten lähtee vesi nousemaan tai laskemaan. Niin siellä on myös sulussa henkilökunta, jos jostain syystä on ongelmaa saada lassottua köyttä kiinni, niin siellä on sulussa on ongelmia kuin henkilökunta ja ne tulee jeesaamaan. Ongelmat tulevat auttamaan sulkuja. Joo, just vähän tällaista. Joo, ja ne ei ole, yksikään niistä ei ollut automaattinen sulku. Joo. Ja mehän mentiin, Berliinin olisi päässyt vähän suorempaa Elbe-jokea myöten. Ja Elbehän on luonnonvarainen. Ja silloin kun me tulimme, niin Elbessä ei ollut vettä kuin 80 senttimetriä. Ja meillä ei ollut mitään jakojakaan mennä sinne, kun me tarvitaan 2 metriä vettä. Jolloin me valittiin Elbe Seitenkanal, eli sivukanava, jossa oli laivahissi, komea. Maailman toisiksi suurin laivahissi. Semmoinen iso kylpyamme, mihin ajetaan ja se koko paljon nousee ylös. Ja valtavat vaijerit ja me noustiin 38 metriä puiden yläpuolelle ja sitten lähdettiin jatkamaan matkaa. Ja siinä muuten se oli aika veikeä, kun en ole koskaan ajanut laivalla moottoritien yli tai sitten toisen joen yli. Eli siellä meni Allajoki ja sitten me ajetaan täällä näin. Sitten tuli moottoritie ja me ajetaan täällä. Nähdään kun autot menee siellä alla. Ja, uskomatonta. Ja näissä kanavissa veden korkeus vaihtelee korkeintaan jonkun 20 senttimetriä. Ja senkin tiedon saa. No sitä ei oikeastaan pienveneillä edes tarvii, mutta siellä ei niin kuin ole veden vaihteluita, koska se keinotekoisesti pidetään aina, koska se on ammattiliikennettä varten se kanava. Kyllä. Elbe on luonnonvarainen, siinä vaihtelee kyllä paljon. Että jos Itämereltä lähtee vaikkapa nyt niin kuin Berliiniin ja Elbeä pitkin menee sellaiseen aikaan, että se vedenkorkeus on riittävä, niin siinä on muistaakseni 7 sulkua. Mutta nämä kanavat. Kanavissa niitä sulkuja on tosi paljon. Meillä oli varmaan joku 30 sulkua, kun mentiin tätä Seitenkanaalia. Ja sitten oli Mittelland-kanaalia. Ja tiedoksillähän vesi ei virtaa. Siis yöaikaan ne laskevat sitä vettä, jotta se vaihtuu. Eli yöllä saattaa olla 1 solmun virtaus, mutta sitten päiväaikaan se vesi seisoo ihan paikalla. Ja Elbessä taas saattaa olla jopa muistaakseni 8 kilometriä tunnissa virtaus. Eli jos lähtee vastavirtaan menemään, kun siellä vettä voi olla niin kuin vaikka 3-4 metriäkin välillä, niin kuin oli nyt kun tultiin, niin siinä kannattaa katsoa se myös, että polttoainetta kuluu enemmän ja konetehoa tarvii enemmän, koska se tulee jo vastaan, jos on menossa niin kuin sisämaahan päin, niin kun se tulee joku 8 kilsaa tunnissa vastaan se virta sieltä. Ja sitä pitää ajaa sitten niin kuin useampi päivä.
tämmöisiä. Elbe on nätti. Se on leveä ja nätti. Nämä kanavat Ihana. on kapeita, mutta kyllä niissä pärjää. Joo, kyllä. Joo, siis tosi kapeita, että tämänkin Joo. kokoinen tämän leveys on 5,5 metriä ja tuli niitä ammattialuksia vastaan, niin se imu on aikamoinen, että siinä sai olla kyllä Joo. herra kapteeni aika ruoria pyörittää. Että Joo, siinä saisi tulla, koska sinne tulee potkurivirtauksia aika paljon. Ja sitten kun me tarvittiin 2 metriä syväyttä, niin me ei voitu mennä ihan reunaan. Mutta ne on erittäin hyvin järjestetty ne kanavat, siellä ei ole yllätyksiä, pohja on hyvin muotoiltu, se on semmoinen, menee näin ja näin, se pitää ihan paikkansa, että jos sä ajat lähellä rantaa, niin se todellakin pitää paikkansa, siellä ei ole mitään kiviä eikä muuten, ne on täysin keinotekoisia, se on, ja hirveän tylsää toisaalta, ei sillä tapahdu mitään. Mä just menisin, että jos joku ajattelee, että olisiko tämä tämmöinen vaikka pariskunnille sopiva romanttinen kanavaristeily, siis se on niin tylsää maisema. Silloin kun tulee tietysti just näitä, että menee moottoritietä alla tai jotain tällaista, niin sitten se voi olla mielenkiintoista. Muuten se on niin kuin, että ajetaan 20 kilometriä aika hidasta vauhtia vieressä. Siellä on koiraa ulkoiluttamassa porukkaa ja se koira ravaa samaa vauhtia, mitä me mennään eteenpäin. Ja että se on aika hidasta, se on tosi tylsää, siellä ei ole mitään, sulla ei ole edes välttämättä kännykässä kenttää, Joo, koska se siellä se on niin maaseutua ja ei ole mitään, pelkkiä puita, sitä samaa suoraan vaan mennään ja tuudittautuu semmoiseen unenomaiseen niin kuin rauhallisuuteen ja sitten yhtäkkiä tulee sulku ja hirveä adrenaliinit on niin kuin tapissa ja on siinä sitten taas niin kuin suditaan ja mennään ja voi. Hauska tulee mieleen, ennen laivahissiä joudumme odottaa siinä pari tuntia ja no mitäs miehistö sitten lämmitti saunan siinä ja hirveä sauhu, sitten tulee koivuklapi ja pesä täynnä ja sinne sitten joku käveli ja tuli kysellä, että toimiiko toi höyryllä. Ja sitten äijät seisoo pyyhkeet päällä sinne ja ottelee laivahissiin menoa, kun rento meininki. Ja sitten oli jotenkin, että no niin, ja nyt äkkiä, nyt me päästään meneen, niin ei siinä ollut kuin 30 sekuntia, kaikki oli niin kuin köysissä ja pitämässä kiinni ja näin, että pikaista touhua oli. Ja esimerkiksi se laivahissihän on ihan nähtävyys, ihmiset tulee sinne ihan vaan sen takia katsomaan sitä spektaakkelia, koska se on valtava. Se on valtava. Siis aivan käsittämätön. Joo. Mutta hienosti on hoidettu homma. Siis kyllä saksalainen niin tuon tekniikkapuolen ja tuommoisen järjestelmällisyyden osaa. Kyllä. Ja sitten tultiin niitä kanavia pitkin myöten, siinä ajeltiin meillä 5 päivää, siinä taisi mennä suunnilleen aikaa. Kaikki päivät ajettiin ja taas sitten yöt nukuttiin ja illalla aina 8 aikaa hämärän tulon aikaan parkkiin johkaan ja niin se on vähän sama tosiaan, se on niin tylsää, niin kuin sanoitkin, että se on sama kuin kävelisi vaikka Kongin kankalta Pihtiputaalle ja siinä ei ole muuta kuin pari pientä kioskia. Ja ei siellä ollut siis mitään, kun siellä ei ole mitään, ei mitään, niin esimerkiksi se, että jos polttoainetta pitää olla mukana, niin pitää olla myös provianttia. Ruokaa totta kai pitää. Ja voitte vaan kuvitella, meitä oli kuitenkin tässä vaiheessa 9 tässä laivalla, niin sitten ihana Maria ja ajoi meille, niin kuin lastas autonsa täyteen ruokaa ja kävi meille kaupassa ja ajoi tuhannet kiitokset koko miehistön puolesta. Joo, röökit rupesi loppumaan ja muuta. Kyllähän se, niin se pienempiä kyliä jossain kohti, mutta saattaa olla, että menee 2 päivää, ettei ole minkäänlaista kauppaa eikä mitään mahdollisuutta päästä mihinkään maihin, kauppoihin tai muualle. Kannattaa varustaa. Kyllä. Sitten kun tultiin vähän lähemmäksi Berliiniä, tai oltiinko me niin kuin Brandenburgin puolella vai? Joo. Ja sitten tuli jo sellaisia paikkoja, että oli tosi kiva niin kuin käydä vaikka Lidlissä. Ihan itse. Joo. Ja siinä ei oikeastaan mitään muuta, ajettiin vaan ja vähän kiirekin siinä rupesi olemaan kohti Berliiniä. Ja tultiin ennen Berliiniä, se oli vielä lauantai-päivä. Eiku perjantai, joo. Ennen Berliiniä siinä on, tai Berliiniä se jo on, ja semmonen järvi, mihin me sitten siinä koitettiin päästä rantautumaan. Ja se on semmonen oikein turistijärvi, mikä on, niin kuin voi sanoa, että se on tämmönen berliiniläisten kylpyankalammikko. Siellä oli vaikka minkälaista meloja ja suppaa ja kanootilla meniä ja kynttilöitä soutuveneessä ja niitä oli siis ja purjeveneitä, kaikki oli siellä pimeässä, lämmin elokuinen ilta hengailemassa. Meidän piti laittaa miehistö keulaan katsomaan, ettei me ajeta kenenkään yli, koska ne tuli niin lähelle siinä.
me jätiin pohjastakin kiinni siihen, se oli aika matala. Koitettiin rantautua johonkin siinä, että olisi päästy, mutta ei ollut semmoista kaijapaikkaa siinä. Ja sen jälkeen me tehtiin päätös, me koitettiin ankkuriin siihen melko keskelle, siinä on ankkuripaikkaa siinä. Ja olimme Berliinissä, olutpullot auki ja sauna päälle ja musat soimaan ja siinä biletettiin sitten aamuyön tunneille se meni. Ja seuraavana päivänä sitten heräiltiin sinne 11 aikaa, että nyt sitten ajetaan sinne itse Berliinin niin kuin kanavaan, kun siinä on niin kuin eka järvi ja sitten alkaa vielä kanava, että sinne päin meidän pitäisi mennä. Ja siinä yksi miehistön jäsen tuli sitten aamulla olisiko pikkusen ollut pää kipiä siinä vielä sanomaan, Samuli, nyt on joku vialla, ei näy kuin pelkkää valkoista, ei näy rantaa ollenkaan. Ja minä menen katsomaan, no mikä siellä sitten niin kuin ulkona on. Purjeveneitä, niitä oli satoja. Sä laskit siis oli niin kuin vähän matkaa, mutta et jaksanut laskea enää enempää, mutta näin, 400. Joo, se mitä näin ehkä niin kuin pelkästään vasemmalla puolen tai tolleen, niin se oli joku 400. Ja se järvi ei ole iso. Ja ne oli niin kuin 10 metrin välein. Ja kaikki koittivat purjehtia siellä. Siis se on... Se ei suomalaisen mielenlaatuun ei oikeastaan niin pysty ymmärtämään, että kuinka joku haluaa niin kuin purjehtia niin kuin näin lähellä toista. Joo. Ja kaikki menee ihan sikin sokin, niin kuin miten sattuu siellä. Ja tietysti osasivat kyllä sitten hyvin ajatella sitä, kun me lähdettiin menemään sitten sitä kanavaa kohti. Joo. Tai Haafelijokea kohti, tai Haafeliahan se Vansseekin on itse asiassa. Ei se ole järvi, vaan se on joen tämmöinen pullouma, pullistuma. Järven tapana. Niin kyllä siinä sitten nättipäivää ja kaikkea, niin voi jestä sitä väkimäärää. Siis ihan järjetön määrä niitä. Ja siitä sitten meillä oli taaskin paine ilmavähissä, koska meillä ei ollut kolmivaiheista aggregaattia eikä apukoneet toiminut. Me saatiin vielä viimeisillä ilmoilla puolipuristimilla pääkone käyntiin. Lähdettiin rompsuttelemaan sitten eteenpäin. Ja me siitä oli ihan hetken matkaa, niin me oltiin siinä puolisen tuntia, niin oltiin Spandown puolella. Ja siitä otettiin tämmönen liikestelle für Sportboot. Ja siihen jäätiin sitten parkkiin. Ja miehistöllä oli halu lähteä kotia, kun reissu oli mennyt tähän asti. Oltiin oltu jo reissussa 3 viikkoa varmaankin suunnilleen. Et siinä oli vähän, että nyt tekisi mieli lähteä himaan. Ja heillä oli vähän kiirekin töiden puolesta. Toivottavasti heillä ei mennyt duunipaikat persilleen sen takia, että oli vähän veny meidän reissu. Ja siihen me jäätiin sitten hengailemaan. Tilattiin itse vähän osia, varaa-osia niin kuin siinä. Ja olisiko ollut näin, että sitten oli 2 päivää kulunut, niin tuli Berliinin vesipoliisi sitten kyselemään meiltä siitä, että ketä olette ja mihin olette menossa. Ja siinähän me sitten selitettiin, että joo, että ollaan tässä odotellaan, että voiko tässä olla, että meidän pitää meidän satama, mihin me ollaan menossa, että meidän pitää katsoa sillan korkeudet, pitääkö meidän vielä jotenkin rälläköidä tätä paattia, koska olimme menossa historialliseen satamaan, niin oli tarkoitus pitää siellä näyttely. Kyllä, meillä oli sieltä meidän ystävä Berliinissä, oli sillä aikaa kun me oltiin itse remppaamassa Suomessa tätä laivaa, niin hän oli fiksannut meille sitten tämän ihan satamapaikan, laituripaikan, historiallinen satama aivan loistavalla paikalla Fischerinselnillä, eli Kalastajasaarella, niin että se Berliinin TV-torni on siinä ihan niin kuin melkein vieressä, aivan loistava paikka. Ja ajateltiin, että mennäänpä tsekkaamaan, ihan haettiin meidän auto meidän asunnolta ja tämmöistä, että käydäänpä tsekkaamassa ne sillan korkeudet ja mietitään, että miten me päästään sinne, mitä reittiä pitkin päästään parhaiten sit sinne historialliseen satamaan. Kyllä. Mutta siinä sitten kävikin niin, että käytiin siellä historiallisessa satamassa, josta tämän sitten sanoo. Niin siellä olikin alkanut sitten, heillä oli omakin ongelma siellä. Siinä oli Berliinin kaupunki oli päättänyt tehdä siihen uuden viheralueen ja sitten siinä on iso silta, mikä oli menossa remonttiin. Ja sen sillan alla muun muassa oli heidän historiallisia veneitä. Veneitä ja laivoja kyllä. Ja heidän piti päästä niistä eroon. Joo, ja he sanoivat, että aivan ihania ihmisiä siellä ja hirveän mielenkiintoinen se koko historiallinen satama kannattaa. Vaan historiallisen Haafeli. Että jos haluatte käydä katsomassa niitä historiallisia laivoja, niin siinä on mahtavaa historiaa löytyy Berliinin sisävesiliikenteestä. Heidän mielestään Berliini on ollut jopa Hansa-kaupunki.
Kyllä. Sen verran ollut sitä liikennettä aikoinaan. Ja he sitten sanoivat, että he ei pysty lupaamaan meille enempää kuin 10 päivää sitä laituripaikkaa, koska heillä on kauhea ongelma, mihin he trottaa nämä kaikki muut laivat, mitä joutuu tavallaan sen tulevan uuden rakennushankkeen tieltä sitten pois. Ja mehän oltiin tämän hirveän mielissään kumminkin vielä siinä vaiheessa asiasta, olimme päässeet Berliiniin, reissu oli Done. Siihen seinästä Berliiniin. Nyt ollaan Berliinissä. Aika vittu voittaja on. Reposaari Berliini. Kiitos kaikille miehistölle ja kaikkeen. Tätä on aika liikuttavaa. Kiitos moottorille, kiitos aluksille. Yes. Olimme siis niin kuin tässä projektissa Osta laiva, kunnosta laiva ajaa se Berliiniin, ja se rupesi olemaan niin kuin valmis tämä homma. Se oli niin kuin siinä. Se oli hyvä. Sitten meillä oli totta kai kaikki työt ja muut, koska olimme asuneet Berliinissä pitkään. Anitralla oli teatteri Berliinissä ja minulla oli omat hommat Berliinissä. Meillä oli kumpikin, meillä duunia oli ja tälleen näin. Ja sitten ajateltiin, että no nythän tästä vaan, että katsellaan uusi paikka sitten ja ruvetaan tekemään duunia. Toki oli korona, eli ei voinut pitää teatteria auki. Ja tällaista näin, mutta... Pystyy suunnittelemaan, käymään tuotantopalavereissa, kehittelemään juttuja eteenpäin ja tavallaan valmistautumaan. Ja pienellä porukalla olisi pystynyt myös harjoittelemaan. Sen verran tähän juonan seuraavaa jaksoa, koska seuraavan jakson nimi on Vapauden menetys. Ja siitä alkoi sitten aika isot ongelmat. Siitä alkoi vaan ongelmat, ja ne ongelmat oli aivan käsittämättömiä. Ja ne meni sellaisiin sfääreihin, että sitä ei olisi, että me oltiin jo paranoideja itsekin. Joo, ja meillä oli kaikenlaisia apujoukkoja siinä. Suurlähetystöstä ja Berliinin rikospoliisista ja kuulkaa asianajajaa ja juristia ja vaikka mitä. Ja tämä on yksi syy, minkä takia me nyt olemme Lübeckissä, kun tämä alkoi tämä vyyhti. Kyllä. Ja seuraavassa jaksossa tulee aika paksua ja painavaa asiaa, ei varmasti hymyilytä ketään. Ja sen nimi on Vapauden menettäminen. Enkä ole koskaan kokenut sitä asiaa, että Euroopan alueella 4,5 kuukaudeksi ihmiset vaan jumitetaan johonkin paikkaan. Ei saa tehdä mitään eikä minkäänlaista asiaa. Joo. Kyllä. Mutta sillä lailla. Ei se mitään. Me jatketaan kuulkaas tällä lähtövalmistelulta Suomen suuntaan ja hyvä meininki. Ja ensi kerralla, myöskin jos tätä katsoo jotkut mun berliniläiset ystävät, niin ensi jaksossa myös teille selviää, miksi en ole niin kauhean aktiivinen ollut tässä nyt asioiden suhteen, mutta katsokaa videolta, mitä kävi. Nähdään ensi kerralla. Näin tehdään. Thanks for watching. Moi moi. Bye. Hei hei.